Olipa kerran mies nimeltään Kristitty. Hän asui Turmeluksen kaupungissa yhdessä vaimonsa ja neljän lapsensa kanssa. Kristitty ei ollut rikas mies, mutta hän teki ahkerasti työtä. Hän ansaitsi tarpeeksi pystyäkseen pitämään perheensä ruuassa ja vaatteissa. Kristityllä oli kodikas pieni mökki ja paljon ystäviä ja naapureita, joiden kanssa voi rupatella. Hän oli pitkään ihan tyytyväinen, mutta eräänä päivänä hän löysi kirjan. Kirja lojui ullakon lattialla, tomun ja mähäkin seittien peitossa. Kristitty nosti kirjan lattialta ja pyyhkäisi pölyä pois hihallaan. Kirja näytti tavattoman vanhalta. Kristitty istahti pakkilaatikon päälle ja ryhtyi lukemaan sitä. Kristitty parka. Hän oli löytänyt pelottavan kirjan. Hän ei ollut lukenut kuin pari sivua, kun kylmät väreet kulkivat pitkin hänen selkäpiitään. Kun kirja oli lopussa, kyyneleet valuivat Kristityn silmistä. Vaimo ja lapset eivät missään tapauksessa saa nähdä minun itkevän, Kristitty päätti. Parasta mennä ulos vähän rauhoittumaan. Kristitty sulki kirjan ja yritti nousta seisomaan, mutta siitä ei tullut mitään. Hänen selkäänsä oli ilmaantunut jostakin hirvittävän raskas kantamus. Mitä ihmettä, Kristitty ähkäisi hätääntyneenä. Hän tunnusteli yläselkäänsä ja huomasi, että siellä kenotti suuri muhkurainen säkki. Se oli kiinni vyötärössä ja olkapäissä, eikä hän saanut sitä millään irti. Kauhea, mitä minä nyt teen, Kristitty ajatteli. Hän ponnisteli uudelleen päästäkseen pystyyn ja onnistuikin viimein. Sitten hän rahjusti puuskuttaen ulos talosta ilman, että kukaan huomasi häntä. Kristitty laahusti edestakaisin puutarhassa toivoen, että raitis ilma tekisi hänen olonsa paremmaksi. Mutta turha toivo. Hän ei voinut unohtaa selässään painavaa taakkaa eikä kirjaa, joka oli muuttanut hänen elämänsä. Kun hän palasi sisälle, häntä alkoi taas itkettää. Kristitty John Bunuanin kertomuksen Kristitty löysi vanhan kirjan, joka muutti hänen elämänsä. Hän huomasi, että hänen kotikaupunkinsa tuhoutuisi, eikä hän tiennyt, mihin menisi turvaan. Silloin hän tapasi evankelistan ja aloitti jännittävän, mutta vaarallisen matkan taivaan kaupunkiin. Ei aikaakaan, kun häntä vastaan tuli ihmisiä, jotka yrittivät johdattaa hänet harhaan. John Bunyan on saattanut saada aiheen sellaisesta raamatun paikasta, jossa sanotaan uskovien olevan maailmassa vain matkalla kohti lopullista kotiaan. Sillä meillä ei ole täällä pysyväistä kaupunkia, vaan tulevaista me etsimme, hebrealaiset 13:14. Vaimo huomasi Kristityn livahtavan, keittiön ohi ja huusi, mikä sinua vaivaa? Hei, mitä sinä raahat selässäsi? En mitään erikoista, Kristitty huikkasi, yrittäen saada äänensä kuulostamaan huolettomalta. Turha vaiva sekin. Hän ei onnistunut petkuttamaan vaimoaan. Oli pakko selittää, mitä oli tapahtunut. Olen kuullut kauheita uutisia, Kristitty kertoi surullisena vaimolla ja lapsilleen. Tämä kaupunki palaa poroksi kenties piankin. Lapset eivät ehtineet edes kunnolla säikähtää, kun äiti purskahti nauruja ja kysyi, mistä sinä noin hullun käsityksen olet saanut? Luin tästä kirjasta, Kristitty vastasi näyttäen ullakolla löytämänsä kirjaa. Et kai usko kaikkea, mitä kirjoissa lukee, Kristityn vaimo moitti. En, mutta tämä on totta. Kun olin lukenut kirjan läpi, huomasin, että selkeäni on juuttunut raskas säkki ja tunsin oloni muutenkin kurjaksi. Olet yksinkertaisesti ylirasittunut, vaimo vastasi. Päättäväisesti. Mennään tänään aikaisin nukkumaan. Lapset arvelivat, ettei heillä ole syytä pelätä, koska äitikään ei vaikuttanut huolestuneelta. He menivät tyytyväisinä vuoteeseen. Pian sen jälkeen Kristityn vaimo peitteli miehensä, antoi hänelle hyvän yön suukon ja vakuutti, että hän voisi aamulla huomattavasti paremmin, mutta hän oli väärässä. Kristitty ei nukkunut silmäystäkään, ja aamulla hän tunsi itsensä vielä onnettomammaksi. Kun vaimo aamiaispöydässä katseli hänen pitkää naamaansa, häntä alkoi hieman harmittaa. Koeta nyt ryhdistäytyä, hän sanoi. Säikytät lapset, ja mitä naapuritkin ajattelevat. Ole kilttiä ja lue tämä kirja. Kristitty pyysi, mutta hänen vaimonsa tivahti kiukkuisesti. En takuulla lue. Jos haluat kärsiä, niin ole hyvä, mutta älä odota minun liittyvän joukkoon. Tämän jälkeen vaimo pysytteli etäällä Kristitystä, eikä päästänyt lapsiakaan hänen luokseen. Kristityn elämä kävi yksinäiseksi ja ikäväksi. Seuraavat päivät hän istui huoneessaan tai kuljeskeli lähitienoon pelloilla. Hän yritti rukoilla apua Jumalalta ja tutkia kirjaa, joka oli nyt aina hänen mukanaan. Hän tunsi itsensä sisältä tyhjäksi, mutta selässä painoi raskas syyllisyyden taakka. Kerran pellolla kulkiessaan Kristitty näki miehen, joka tunnettiin nimellä evankelista. Mies tuli suoraan päätä Kristityn luokse ja kysyi, miksi hän näytti niin onnettomalta. No kun tämä kirja sanoo, että jos jään tähän kaupunkiin, palan kuoliaaksi, Kristitty vastasi. Miksi et sitten lähde pois täältä? Siksi et en tiedä sen turvallisempaakaan paikkaa, Kristitty selitti. Minäpä tiedän, vastasi evankelista.
Kristitty ei ollut uskoa korvia. Hän oli viimeinkin tavannut ihmisen, joka käsitti, miltä hänestä tuntui, ja hän sanoi voivansa auttaa. Evankelista osoitti taivaanrantaa ja kysyi, näetkö tuon valon? Kristitty siiristi silmiään ja oli näkevinään heikkoa kajastusta. Taidan nähdä, hän vastasi. Lähde kävelemään suoraan sitä kohti, tätä polkua pitkin. Kun tulet portin luokse, kolkuta siihen, niin sinulle sanotaan, mitä pitää tehdä seuraavaksi. Voi kiitoksia, Kristitty henkäisi. Vaikka hänen selässään oli painava taakka, hän lähti juoksemaan kajastusta kohti jättäen taakseen kotinsa, perheensä ja ystävänsä. Kristityn vaimo sattui katsomaan ikkunasta ja näki, mitä tapahtui. Hän ryntäsi ovelle huutamaan, Kristitty, mihin sinä menet? Tule takaisin. Kristitty huusi olkansa yli, haluan turvaan, ja jatkoi juoksemistaan. Hän tiesi, että oli turha nyt houkutella muita mukaan, mutta hän toivoi, että hänen vaimonsa ja lapsensa tulisivat pian perässä. Evankelistan tehtävä oli opastaa ihmisiä ensin ristille ja sitten taivaan kaupunkiin. Hän ilmaantui paikalle juuri oikealla hetkellä, kun Kristitty oli epätoivoissaan eikä tiennyt, mitä tekisi. Evankelista ei pelännyt puhua suoraan ja lankarakin, vaikka hän toisaalta oli lempeä. Sen Kristitty tuli huomaamaan, kun hän astui pois polulta. John Bunyan on kenties antanut nimen tälle kirjansa henkilölle luettua Raamatusta Paavalin ohjeet Timoteukselle. 2 Timoteus 4. luku, jakeet 1-5. Huudot hälyttivät kaikki naapurit pihoille katsomaan, mitä oikein oli tekeillä. Hekin yrittivät maanitella Kristittyä palaamaan, mutta hän ei kuunnellut. Meidän on tehtävä jotakin, sanoi uppiniskainen, ja lähti juoksemaan Kristityn perään varmana siitä, että naapuriparka oli pahasti höyrähtänyt. Odota minua, huusi taipuvainen, ja säntäsi myös juoksuun. Nimi sopi hänelle hyvin, sillä hänet oli helppo saada mukaan kaikkeen uuteen, mistä hän sitten taas yhtä helposti luopuikin. Uppiniskainen sen sijaan oli juuri päinvastainen tyyppi. Hän ei antanut periksi tippaakaan, vaikka toiset olisivat kuinka osoittaneet, että hän oli väärässä. Miehet saavuttivat pian Kristityn, joka ei pystynyt juoksemaan kovaa taakka selässään. Tule hyvä mies, järkiisi ja pala kotiin, huohotti uppiniskainen. Kristitty pudisti päätään. Sinulla on taloja, vaimoja, lapsia ja paljon ystäviä. Mitä ihmettä sinä vielä haet, uppiniskainen tiukkasi. Haluan elää, en kuolla, Kristitty vastasi. Tulkaa tekin mukaan, mennään turvaan. Sinun kanssa se on näköjään turha väitellä, uppiniskainen totesi harmistuneena. Lähdetään, taipuvainen. Mutta entä jos Kristitty on oikeassa, kysyi taipuvainen empien. Eikä ole hölmö, uppiniskainen tuhahti. Ellette usko minua, lukekaa mitä tässä kirjassa sanotaan, Kristitty pyysi ystäviään. Hänen ilmeensä äänensä oli niin vakuuttava, että taipuvainen päätti lähteä hänen mukaansa. Kristitty taitaa olla oikeassa, hän sanoi. Siinä minulla on kaksi jästipäätä, kivahti uppiniskainen. Hyvästi ja mukavaa matkaa. Sen sanottuaan uppiniskainen käännähti kannoillaan ja lähti harppamaan kotiin päin. Kristitty ja taipuvainen sen sijaan ottivat suunnan kaukana loistavaa valoa kohti. Taipuvainen. Taipuvainen oli kova muuttamaan mieltään. Ensiksi hän arveli uppiniskaisen olevan oikeassa, mutta kun hän kuuli, mitä Kristityllä oli sanottavana, hän päättikin lähteä tämän mukaan. Mutta kun epäilyksen suo oli nialaista hänet, hän arveli, että oli sittenkin parasta palata kotiin. Voi olla, että John Bunyan on keksinyt taipuvaisen lukiessaan Raamatun kertomuksen kallioisesta maaperästä Matteus luku 13, jakeet 20-21. Arvaatko miksi?